Vedi che. Mulla jo stingrettenä. Sitä myös tarkoitin, että tuhlasit ne kaikki. Kuoli. Missä siellä on porukkaa? Ei enää missään. Mä kuulin äsken teidän hieri, jossa on sun luotioni. Niin... Mä haluun tän oven vittu kiinni. Ulko ovi, tapuus ampuu vaan sinne. Ja mun vieren tuli joku kuva. On mun kuvassa, kun se tähtää mua jollain kiväärillä, ei oo. Joo, se tuli vittu telottaa sut oikein sinne. Ulko ovi, tapuus ampuu vaan sinne. Ja... Miksi on mukaan nähny sitä? Mä sanoin! Itse ei! Ei. Voi maikoo, mihin te kuolitte? Ai Jonikin kuoli! Joo! Sitten vittu telotti sut ja sit se klippas vittu mun pään tonne samaan seinään. Sittenhän katso. Yhteen toista. Siellä on jo, tässä on jotain ihme optimointi juttuja. Mirror blocked. Peek to door. Okei. Okay. Alright. Hello, is anybody home? Kellä ei stokki. Ai me saadaan vaan ampua kaikki, jotka ei... No, on tämä ride? On. On. Jos sä nouset ylös, sä kuolet heti. Mun kavereihin siis. Jolla ei ole stokki. Epäilty! Epäilty! Kuoli. Sioni sanoi mun stokista. Ja se on niin sanottu mun stokki. Just no one else, just me. No ei olekaan enää, kun tää kuori tää sun kaveri. Aa, ota flashlight pois. Nää pitää. Nice and small. Yes. Anteeks. Mä en näkki tätä. Otit sä tän aseen? Dropannu asetta mun mielestä tää tyyppi täällä. Ehkä ne ei kerennyt vetää sitä vielä. No. Ei tälläkään mitään asetta ollut kyllä. No mä oon muista leukaa. No se on velos, se lähti vaan tajua. Muu kuvassa saa tappunut sitä niskaa. Niska on tullut laukaus. Jep. Joo, mutta en mä halua... Ei vaan pysymässä likapyykkejä täällä. Mä avaan ja heitän bängin, kato. Mä oon mutta ehtys sille heti, kun näkyy joku. Kumpaako? Mä näet tos jonkun. Ai sä näet sen jonkun, mä heitän sit sinne. You're coming in! Flush everything! Me oikeelle! Flush everything! Ei oo ketään oikeella. Ja se kello... Se seuras katseella sitä flashbangia, kun se kimppuili huoneessa. Mitä vittua? Yeah. Piti... Oh hei, mä otan tosta niin Pystyköhän noin tuhoamaan tuolla evidenssiin? Koska jos se huusit flush everything. Kuulepas sinä! Se... Heittää sinut kivessä. Sanoit, että täällä ei ole ketään. Paitsi sinä. No kato. Tässä on sun... Toinen puolikas. Mulla se roikkuu tuolla katolla! Oh my god, näkyy tuolla tohon maahan. Mulla ei lankuttaa tuohon tota... Mulla se makaa tässä maahan. Mulla se on tossa se! Roikkuu katosta! Se on kuollu! Tää on reidiä! Tää on reidiä! Oh my god! Ei hyö. Sä katkasit sen selän niin voimakkaasti, että se vuotaa verta. Ei tuolla oli jonkun lenkkaan, niin haluaisi joku... Kuollu! Naama! Joo, bang bang. Nyt se on tuo jossain ihan kello niinku 9, mä en tiedä missä, mä en nää sitä enää. Joo, toni, myy. No. No. 3, 2, 1. Hyvä heitto. Se oli kyllä nopee kappaaminen. Keep it quiet. Anna tuli just the force! Mä vittu ammuu sitä olkapää, mitä hän siinä tapahtuu? Vittu, no en mä tiedä, mä olin sen takana. Mä en tiedä, osuiko se muuhun, miksi sillä on jäti säkki päässä. Se varmaan tekee jotain työjuttuja. Työjuttuja? Siellä on joku toinen takana, vittu tää ole... Tulee olemaan vaikee tampua, kun on näin pienet freimit. Siellä on ase äijästä on siviilin takana. Nyt mä näen sen pistoolin, kun se raukottaa sitä tossa.
Se siviili pitää saada sit pois siitä tulilinjalta. Hands up! Through here. Kuka heidän... siellä huutaa? Flash! Oh no! Put the gun down! Drop oh no! We have a victim down. Niin mistä tuli se vitun Force? Mä ammoin sitä olkapäähän sitä vihollista, kun se juoksi sieltä sisään. Jotenkin te vaan kaffasitte sen välit. Niin kuin juoksi teidän syliin vaan kaffattavaksi. Joo. Mä en tiedä, oletko se stänkkyröitynyt sieltä jotain. No se takana on tyyppi. Tämä takana on tyyppi. Sulla on paperi kädessä. Niin näköjään on. Mä huomaan kans. Ah! The fuck? Tää puhuu nyt useet ihmisiä. Joo, tuolla oli joku nainen tuolla päällys, meni tonne tuolla huoneesta takana. Pistääks tää ovi nyt tästä paskaksi? Joo, että... joo, joo. Pistääks joku bängi vai mennäänks me shootin? Vittu, räiskitään vaan sinne sisään, lyö sisään. Kolmeen kahteen yhteen. Onks se vittu pommi? En mä tiedä, pitäisikö sitä vastata. Onks se kokainii vaan sen kiinni sen vatsas? En tiedä. Se menee ylös, tää meistä on ihan erilainen kuin aikaisemmin. Eiks mä pysty kantaa tätä äijää vittu tänne päin? Ei, se pitää tota ensin... lol. Got it! Tuolla näkyy toi pistooli, joo. Se oikein. Mä en nähnyt liekä mitään pistoolia. Mikä pistooli? The fuck? Ei se oo vissii koko aikaa siinä. Jos mä teen nyt silleen... Vittu hengittää tonne vitun pussiin. Musta on kauhean. Wow. Toivottavasti kukaan ei näe mua tästä näin, kun mä en... Hei, me et kiertois tätä vitun... No joo. Ei, mut mä menisin, et laittaa ton oven kiinni. Sitten antaa sen jälkeen ton siviilin. En mä älty... Apuu! Vissi kuoli. Tai sit se... Ei oo kuollu! Siviili... Ei oo kuollu vieläkään. Se klippaa tai jotain. Mä haluun... Se on kuollu. Ootas, se on ihan tossa. Meinaa. Nyt se on stackeröity. Kuulitteks ton? Joo. Mä en kuulu mitään. Vasemmalta ammutaan. Mennään. Ja. Mitä helvetti, että se on aikaisemmin ollut tällaista? Vähän ahtaa olla ne mestakin. No oh. Oh my god. Ei sit kentät tarvinnut tehdä vaikeempaa. Oh my god. No! Nappusin! Tos oikee vissi. Ääni kuuluu niinku tuolta vasem... tuolta... mun kello kolmesta ja... Ei ku yhdeksästä ja sit kolmosesta kuuluu myös ampu. Oh my god! Meitä stingeri! Ah, okei, okay. Joo. Mihin sä heität se? Oikeelle ja vasemmalle. Noni. Ai, mua ammutti jostain! Sä ampuu sut tosta sun takkosta kello kolmesta. Mä menen vasemmalle! Ah, mistä on vitosta? Häh? Ei mä kuolen! Mä pliidaan, kun auttaa mua! Mä otan jo. Aieee! Aurinkomies. Mihin se meni? Mun on askeliin mun oikealla. Holy shit. Mulla on pää punainen. Mitä tää tapahtuu? Mitä toni on ihan pihalla? Mä en näe mitään enää. What the fuck? Saaks se ammuttu? Mitä helvettiä? Se vissiin otti ton... Onniks täs luoteen vielä? Ei. Saaks sen tapettuu? Joni vissiin ampui se. Vittu mä jäljen jahtaa, en tiedä mitä helvettiä on tapahtunut. Vittu se veti näköjään sellaset loopit, että huku. Tämähän on maailman painajaisin huone ikinä mennä sisälle. Tänne joo, ei mistään muuta portaa. Joo, ei saa overextendaa niinku. Se toisin näyttää vaan käy, en mä tiedä. Mä heitän bängin sinne. Heitä vaan. No right. Kolmeen kahteen yhteen. Put the gun down. Mitä? Se osoitti mua. No mä katon tätä, voisko... Ah, sä katot sitä. Toni, katso sitä. Joo, mä katson sitä, joo. Toni, mene vähän eteenpäin.
Yes. Oh! Okei, se tappoo mut aika nopee. Joo, se vittu huita suoraan, kun se nousi siitä. Sori, mä en käyny reagoida ollenkaan. Mä ammuin sitä munkin kuvassa vielä. Jep. But you need some serious help. Räjähtää lukossa. Se on hyvä, että mä katon lattiaa heti ensimmäisenä. Ja mä katon itekin, että koska mä heti sitä vittu ansaa siitä. Ikäänkö se helpottaisi enää siinä kohtaa, kun mä oon avannut sen ove täysin. Kaffan. No mä tiiä. You tell me. Talk reporting. Roger, trailer's inbound. Oh! Se odotti. Se odotti. Jep. Vittuna Half-Life. Kun se lataa, me tappas. Jos se ampuu vielä yhden sarjan, niin me heti... Oota. Oota. Oota, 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 oota. Mene! Mene, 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 mene! Tää kyllä niinku tuntereita. Se oli se. Vitsi, vitsi, toi näyttää hyvältä, kun menet sinne keittiöön kattoo. Kato, kun se värjäs on välikön. Siinä niitten... Sen välikön. Joo. Tuot mennä kyllä vilkaisemassa enää. Tää tulee olemaan mun kuolema. Rip, nipi, niipä. No ei se vaan nyt enää tuotaksi sanoa. Anna se tulla ulos. Sit jää sen oven taakse sinne. Sit vedät sitä... Oi vittu. This is the police. Hands up. Siellä on muutama hassu kaveri. Näinkö niitä naisia saa? Älä nyt kaikkien luota ja ammu. Hyvä. Nyt se tulee! Nyt se tulee! Okei, ei tukka. I'm here to suck your blood, I mean drugs. I'm here to suck your dick, I mean blood. Mitä? Mitä? Mikä toi oli? Tuota tulee! Vittu, mikä friikki! Vittu. Oh my god. Siis sanoks jotain I heard everything tää tää vastaa. Drop your weapon! Drop the gun! Don't fucking shoot you! Suspect down. Talk reporting. Roger. Hyi helvetti. I'm gonna suck your blood. Mitä kun mä vien B-mailin sillä, että suck your blood, sit tulee I heard everything. It's gonna get me. Mama. Tota... LD, kun epäilty ei ole tiedossa. Mm. Ei se okay, sano okay. Mitään tossa Crash Reportissa, oli vaan tyhjä. Okei. Se olisi opettu. Joo niin on, mutta tota... Kuka ampuu? Mä ammuin sitä sitten. Lyö sitä! Niin, anteeks. Oh my god! Mitä sä juo... Mitä sä teet? Tää lagaa, tää lagaa. Aa. Okei. Okay. Aa, mitä Joni sanoo? Tuli ei vähän kesken siis. Mitä sen kuuluis tähän? Mulla on krässää tää peli nyt suoraan. Oh my god, se varmaan ei toimi sun koneella. Miks mä oon kuollu? Toni, miksi mä oon kuollu? Mitä toi tekee?